sitten semmoiseen, että näkyisikö tällä tiellä jotain? Tuolla menee. Tuolla. Hep, tuolla tuskassa, nurmikolla. Nurmikolla? Niin, se olikin tuoli. Niin mäkin eikä lopuksi. Mäkin katsoin eikä sen silleen pohjaisen. Yksi tuolla. Tuolla on siellä. Tuolla kaukana. Sitten siinä on joku toinenkin. Nyt on joku yli siellä musta. Nyt menee yli musta. Ei näy yhtään. Uskaltaisitteko te olla tuo heppu? En. Nyt täällä on toisella jotain muutama heijastin. Nyt menee jotain heijastin. Sitten on heijastin tyyppi. Joka näkyy muuten kaukaa, se huomattiin ekana. Ja nyt on heijastin liivityyppi ja se näkyy kaukaa. Se näkyy kaukaa. Sitten on vielä aika kyydyssä kaikki. Selkä suoraan ihminen. Miten se menee takas nyt? Onko se ei näy yhtään. Tuo on ihan sairaan pelottava. Kuitenkin mä olen tosi seuraavat 2 tuntia, että on silleen koko tiennyt. Kato, siellä on kumisappaissa heijastimet sillä keskimmäisenä. Se on fiksu, kun siellä on kumisappaissakin heijastimet. Mullakin on, kun mulla ei ole jalassa. Sitten se musta. Ei, sillä olikin sininen takki. Tota ei näy yhtään. Mutta ei sitä silti näkyy. Heippa vaan teille!